Hyvää päivää ja lämpimästi tervetuloa tänne Poriin Suomi-areenalle. Tervetuloa myös striimin välityksellä läsnä oleville. Tässä alkaa paneelikeskustelu nimeltä Lääketiede voi olla vaurauden sampo tai hukattu mahdollisuus. Minä olen Henry Tikkanen, Ylen toimittaja. Jotkut ehkä tietävät Tiedetrippi-podcastista ja on tänään tämän paneelin puheenjohtaja. Ja me keskustellaan tänään mielenkiintoisen paradoksin äärellä. Suomessa tehdään maailmanluokan lääketieteellistä perustutkimusta, mutta tuotot uhkavat valua isolta osalta ulkomaille. Samaan aikaan nähdään myös huolestuttavia signaaleja maailmalta. Esimerkkinä Yhdysvaltain terveysministeriön toimet ovat herättäneet paljon pelkoja tutkitun tiedon ja lääketieteen vastaisuuden leviämisestä myös Eurooppaan ja Suomeen. Mihin suuntaan me Suomessa ollaan matkalla, sitä pohditaan tänään. Aloite tähän keskusteluun on tullut Turun yliopiston ja Opo Akademiin sekä Suomen Akatemian rahoittaman InFlames-lippulaivahankkeen suunnalta. InFlames tutkii immuunijärjestelmän toimintaa ja kehittää sen pohjalta uusia lääkkeitä ja diagnostiikkamenetelmiä. Tällaiset lippulaivahankkeet ovat Suomen merkittävimpiä tutkimusohjelmia ja ne kokoaa yhteen siis huippututkijoita eri yliopistoista ja saavat merkittävää pitkäaikaista rahoitusta. InFlames edustaa tällaisen perustutkimuksen eturintamaa, jossa tehdään läpimurtoja, mutta nämä läpimurrot edellyttävät vielä riskirahoitusta ja kehitystyötä ennen kuin niistä tulee käytännön hoitoja, joita voidaan sitten jalkauttaa esimerkiksi potilastyöhön. Ja tänään tässä keskustelussa pohditaan muun muassa sitä, löytyykö Suomesta sellaista investointikykyä ja halua. Jos luottamus tieteeseen rapautuu, rahoitus ja tuki tutkimukselle voi vähentyä vielä entisestään. Onko Suomessa varaa tinkiä lääketieteellisestä perustutkimuksesta vai heitetäänkö pyyhe kehään? Tällainen yksi läpimurtolääke voi tuoda Suomeen parikymmentä miljardia euroa vuodessa 10 vuoden ajan. Jos tällainen rankka vertaus tehdään, niin 10 jäänmurtajaa joka vuosi. Ja tällaisista kysymyksistä keskustellaan seuraavan 40 minuutin ajan. Ja tässä meillä on meidän arvon panelistit myös läsnä. Aloitetaan Sirpa Jalkasesta. Hän on akateemikko ja InFlames-lippulaiva-hankkeen vaikuttamisjohtaja. Sirpan työtä on edistää sitä, miten Suomessa tehtyjä maailmanluokan löydöksiä saataisiin hyödynnettyä. Voitko kertoa yhden esimerkin tällaisesta, Sirpa? No, InFlames on se yksi konkreettinen esimerkki. InFlamesilla on kokonaan uudet toimintatavat sen hoitamiseksi, miten saadaan löydöt yliopistosta firmoihin. Ja se on meille tullut sitä kautta, että meillä on työelämäprofessoreja, visiting-professoreja, meillä on koulutusta. Ja kaikki tähtää nimenomaan siihen, että Suomesta saadaan yliopistoista uutta teollisuutta ja meille hyvinvointia koko Suomelle. Kiitos Sirpa. Outi Vaarala on Orionin tutkimus- ja tuotekehitysjohtaja sekä yhtiön johtoryhmän jäsen. Outi tuntee sekä akateemisen tutkimuksen että lääketeollisuuden maailman. Ja sitä kautta näkee, missä kohtaa silta näiden kahden välillä Suomessa rakentuu tai ehkä kaatuu. Outi, lyhyesti, mikä on kriittisin kohta tässä välillä? No, kiitos. Mä ehkä ajattelen sillä tavalla, että ei ole olemassa semmoista yhtä kriittistä kohtaa, vaan on olemassa semmoinen kommunikaatio ja yhteistyö, jonka kehittyminen pitäisi lisääntyä lääkekehityksen, ammatillisten toimijoiden eli teollisuuden ja akateemisen maailman välillä. Mä ajattelen niin, että se silta on tällä hetkellä kävelysilta ja sen pitäisi olla raskaan liikenteen silta. Ja siihen raskaaseen liikenteeseen meidän pitäisi päästä luomalla sellaisia instrumentteja, jotka lisää aitoa yhteistyötä ja vaihtuvuutta akateemisten toimijoiden ja lääkekehityksen välillä. Kiitos Outi. Aki Lindén, kansanedustaja, SDP:n pitkäaikainen terveydenhuollon asiantuntija. Aki tuntee päätöksenteon todellisuuden, eli sen, miten poliittisessa järjestelmässä tehdään valintoja tutkimuksen rahoituksesta. Aki, löytyisikö tästä jotain positiivista esimerkkiä pitkän urasi varrelta? Kyllä löytyy ehdottomasti.
Nyt olemme toisessa kotikaupungissani Porissa, mutta sen jälkeinen, missä olen pidempään asunut Turussa, niin aikanaan lanseerasin edessä tällaisessa keskustelussa ajatuksen, että Turun kaupungin rajalla pitäisi lukea Welcome to Medical City, koska itse asiassa lääketeollisuus, diagnostiikka, siihen liittyvä tutkimus, opetus, palvelu, julkinen ja yksityinen työllistää enemmän kuin se kuuluisa laivanrakennusteollisuus, joka on merkittävää sekin, että kyllä näitä esimerkkejä löytyy niin meiltä kuin maailmalta. Kiitos Aki. Otto Toivanen on Aalto-yliopiston professori. Hän tutkii innovaatioita, tutkimuksen rahoitusta ja niiden kytköksiä talouskasvuun. Otto kysyy niitä niin kutsutusti ikäviä kysymyksiä, eli vaikkapa miksi ylipäätään käyttää veroeuroja perustutkimukseen ja paljonko on tarpeeksi. Otto, lyhyesti, onko sellaista käsitettä kuin tarpeeksi? On, mutta sen määrittäminen, mitä se tarkoittaa euromääräisesti, on paljon vaikeampaa. Se perussyy, miksi vastaus ei ole nolla, on se, että perustutkimus määritelmästi tuottaa uutta tietoa ja tutkimuksen säännöt kertoo, että se pitää laittaa kaikille jakoon. Tässä seuraa se, että ne, jotka sen tutkimuksen rahoittaa, eivät ole yksinomaan niitä hyötyjä, vaan me kaikki saadaan se uusin tieto käyttöömme, sikäli kun osaamme sitä hyödyntää. Sen takia tarvitaan joku muu rahoittajataho, jos me halutaan, että perustutkimusta tehdään siinä määrin, kun me yhteiskuntana sitä toivottaisiin tehtävän. Kiitos Otto. Sirpa, me keskusteltiin ennen tätä paneelia ja sä kerroit mulle, että Suomesta puuttuu kokonaan iso riskirahoitus. Että meidän on niin sanotusti pakko myydä hyvätkin keksinnöt ulkomaille tästä syystä. Voitko avata konkreettisesti, millainen keksintö tai löydös voisi jäädä juuri nyt hyödyntämättä, jos sitä riskirahoitusta ei saada järjestettyä? No nyt tässä täytyy ottaa tämmöinen henkilökohtainen 20 vuoden kokemus tästä riskirahoituksen hankinnan seuraamisesta. Itse en sitä ole hankkinut, mutta hyvin läheiset ihmiset ovat sitä kovin paljon maailmalta hankkineet, mutta se on todella kovaa työtä. Ja nyt mun täytyy sanoa, että kyllä meillä kaikki sellaiset lääkeaihiot, jotka ovat kliinisen vaiheen 2. ja 3. vaiheessa, jäävät hyödyntämättä, jos sinne ei tule riskirahoitusta tai investoreja ulkomailta, tai sitten ettei sitä firmaa sit myydä kokonaan ulkomaille. Et meillähän on oikeasti useita esimerkkejä firmoista, jotka ovat, minä sanoisin nyt niin kuin ennen aikoja, myyty ulkomaille. Esimerkiksi Hormos Medical, Biotia ja tällaiset firmat. Tällainen kliininen 3 vaiheen tutkimus voi maksaa satoja miljoonia euroa, vaikka 300 miljoonaa euroa. Niin miten, siis nämähän on niin kuin valtavia summia rahoja, että tällaisia ei tahdo löytyä. Ei niitä Suomesta löydy, ja nyt jos ollaan kuunneltu, mitä EUn johtajat on sanonut, niin siellähän on suunnitteilla semmoinen Scale Up European Fund, jolla olisi pääomaa 5 miljardia, joka sitten Euroopan laajuisesti tukisi tällaisia aika loppuvaiheen isoja hankkeita. Ja sitten toi Ursula von Leyen on myös ehdottanut semmoista Euroopan kilpailurahastoa. Eli kaikki tämä lähtisi niin kuin pois yhden pienen valtion vastuulta. Toki me niin kuin pantaisiin sinne näitä hienoja löydöksiä, hienoa tutkimusta ja kaikkea tällaista, mutta rahoitus ja se laajentuminen tulisi sitten niin kuin Euroopan rahoilla. Ja tässä vaiheessa panelisteille muistutus, että jos haluatte kommentoida mitä tahansa, niin kättä vaan pystyy, niin minä puheenjohtajana sitten jaan täältä heti vuoroja hyvin auliisti. Mutta Outi, sä oot sanonut, sanoit mulle, kun keskusteltiin, että Suomessa iso ongelma on se, että meillä ei ole lääkekehitykseen ekosysteemiä. Mitä tämä tarkoittaa käytännössä ja mitä pitäisi konkreettisesti tapahtua, jotta sellainen syntyisi? Kyllä, valitettavasti Suomessa on sellainen tilanne, että meillä ei ole näitä lääkeammattiosaajia, eli lääkekehityksen tekijöitä, jotka on toimineet lääketeollisuudessa. Ja
Meillä on vahva perustutkimus, meillä on erittäin osaava yliopiston puolen tutkimus ja opetus ja sen hyödyntäminen jää heikoksi senksi, että lääkekehitys toimii, se perustuu tutkimukseen ja se työskentelee perustuen tutkimustuloksiin. Lääkkeet lähtee tutkimuksellisista löydöksistä, mutta ne lainalaisuudet ja toimintatavat kuitenkin lääkekehityksessä ovat sillä tavalla toisenlaisia, että se data, joka tukee lääkekehitystä, niin on, miten mä sanoisin, ikään kuin vahvempaa ja selvempää dataa, jonka avulla lähdetään sitten tällaisiin isoihin investointeihin. Ja siellä on tietynlaisia toimintamalleja ja datapaketteja, joiden tekemisen oppii oikeastaan vain lääketeollisuudessa työskentelemällä. Ja nyt jos tällaista ekosysteemiä ei ole, niin ei tapahdu sitä oppimista. Ekosysteemi tarkoittaa sitä, että näitä toimijoita on muitakin kuin Orion Pharma. Eli toimijoita on useita ja ihmiset siirtyy toimijoilta toiselle ja sitä kautta tapahtuu sitä oppimista. Ja tämä on mun mielestä semmoinen keskeinen ongelma meillä Suomessa, että meillä ei ole samalla tavalla kuin esimerkiksi Ruotsissakin jopa, puhumattakaan Tanskasta, niin meillä ei ole tämmöistä ekosysteemiä, joka ruokkii sitä osaamista. Eli toimijoiden lisääminen tälle alalle on ihan välttämätöntä, jotta me menestyttäisiin. Tietysti tämä malli, mistä Sirpa puhuu, on myös hyvä asia, eli Euroopan tasolla tai Pohjoismaiden tasolla lisätä tätä yhteistyötä toimijoiden välillä. Ja sitä kautta varmasti sitten myös päästään siihen ekosysteemiin mukaan. Mutta kaikestahan kuulee läpi sen, että siinä on takana nämä rahoitusinstrumentit, joita tarvitaan. Et jotta täällä sitten syntyisi enemmän lääkekehityksen ammatillisia toimijoita ja lääkeyrityksiä, niin siihen tarvitaan tätä rahoitusta, mistä on tässä aikaisemmin jo puhuttu. Tarvitaan siis rahaa ja ekosysteemejä. Aki nosti käden pystyyn. Haluaisitko kommentoida tätä? Nostin käden pystyyn lähinnä sen takia, että arvasin, että tämä sana ekosysteemi tulee esille täällä tänään. Olisin varmasti itsekin nostanut sen, mutta haluan olla sillä tavalla vähän kriittinen, että se on vähän samanlainen sana kuin tämä resilienssi. 10 vuotta sitten kukaan ei tiennyt, mikä on resilienssi. Sitten 5 vuotta sitten kaikkialla oli resilienssiä. No nyt se on taas vähän hiipumassa pois se sana. Eli silloin kun olin Helsingissä HUSin toimitusjohtajana, joka oli viimeinen työvaihe ennen tätä politiikkaan lähtöä sitten, niin mehän muodostimme sinne semmoisen AMCH, Helsinki Medical, siis Helsinki Academic Medical Centerin, jonka piti olla juuri tämmöinen niin kuin ekosysteemi, mikä yhdistää lääketieteen, terveydenhuollon, tieteellisen tutkimuksen ja teollisuutenkin oli yhteydet. Ja sanotaan, että siitä tuli vähän sellaista niin kuin tekohengittämistä, eli minäkin uskon ekosysteemeihin, mutta ne syntyvät, jos ovat syntyäkseen. Tietysti julkisen vallan tehtävä on raivata esteitä ja ehkä tuoda lähemmäs, mutta niitä ei oikeasti voi niin kuin hallinnon päätöksellä tehdä. Ja tämä on ehkä mun yksi viesti sitten koko tähän keskusteluun, että kun odotetaan ehkä julkisilta päättäjiltä, lainsäätäjiltä monta kertaa tähän merkittäviä panostuksia, niin paljon, sanotaan nyt tämä lääkekehityskeskus Turkuun, niin eihän se nyt oikein ole lähtenyt lentoon sitten, mikä saatiin sitten suurella vaivalla ja parin hallituksen aikana sinne perustettua. Eli tässä on niin kuin, tärkeää on, että on se yhteistyö teollisuuden, tutkijoiden ja lääketieteen välillä, ja yliopistosairaalat ovat olleet se primus motor, että sinne minne syntyy yliopistosairaalat, niin sinne on syntynyt sitten tieteellistä lääketieteellistä tutkimusta, ja se on sitten synnyttänyt myös innovaatioita ja näitä sitten ihan yrityksiä sitten. Otto Toivonen. Joo, ehkä vähän yleisemmin, niin me tiedetään, että innovaatiot syntyy ihan muutamilla paikkakunnilla. Että jos me katsotaan vaikka Yhdysvaltoja, jota me ajatellaan, että se on hyvin innovatiivinen talous, niin ei se pidä paikkaansa, jos me otetaan sieltä ne 5 innovatiivisinta kaupunkia pois. Muu Yhdysvalloista on innovaatioerämaata. Ja tämä koskee kaiken tapasta tutkimustoimintaa, innovaatiotoimintaa, ei vain lääketiedettä tai lääkekehitystä, mutta myös sitä. Ja tämähän on tietysti Suomelle hankala asia. Meitä on täällä 5,6 miljoonaa, joten vaikka tänne kuinka yritettäisiin kehittää suuria ekosysteemejä, niin ne ei koskaan ole suuria
maailman mittakaavassa, joka on se, mikä merkitsee. Sen takia pitää aina miettiä, että mikä on se meidän suhteellinen etu, mistä se voisi syntyä. Onko se, että pyritään luomaan uusi Big Pharma, vai onko se, että luodaan paljon pieniä innovatiivisia yrityksiä, jotka kenties sitten ehkä myydään ulkomaille. Se voi olla se meille paras vaihtoehto viime kädessä. Outi, oliko sinulla tähän joku Niin mä olisin ehkä kommentoinut tähän, esimerkiksi lääkekehityskeskus on minun mielestä todella hyvä investointi, joka on tehnyt ja nimenomaan toimii tämmöisenä tietynlaisena sillanrakentajana, eli on tuomassa sitä informaatiota, mitä lääkekehitys tarvitsee tutkijoille, jotta tutkijat saavat sen oman keksintönsä pidemmälle. Ja silloin se voi kiinnostaa lääkeyritystä enemmän. Ja tämän lääkekehityskeskuksen suhteen olen sitä mieltä, että siellähän on jo alkanut muutamakin projekti, että ei se nyt, kyllä se on lentoon lähdössäkin. Ja uskon siinäkin ihan samalla tavalla, että yhteistyö muiden Pohjoismaiden lääkekehityskeskuksen kanssa olisi ihan kullan arvosta, jotta saataisiin tämmöisiä isompia toimijoita tälle alueelle. Ekosysteemillähän tarkoitetaan sitä, että se ei ole pelkästään samanlaisten yritysten yhteistyötä, vaan siihen ekosysteemiin kuuluu myös muita toimijoita, eli isoja farmoja, startuppeja ja lisäksi akateemisia toimijoita. Keskustelu lähtee mahtavasti käyntiin ja puheenjohtajana jaan nyt vuorot Sirpa ja sitten Aki. Mäkin sitä lääkekehityskeskusta sillä tavalla haluaisin sanoa siitä, että huomenlahjahan oli 20 miljoonaa euroa. Sillä ei pitkälle pötkitä, jos otetaan huomioon esimerkiksi, että Orion yksistään käyttää tutkimukseen yli 100 miljoonaa euroa per vuosi. Et nyt me ollaan taas siinä raha-asiassa. Orion käyttää tällä hetkellä yli 200 miljoonaa euroa per vuosi tutkimukseen. Aki, sinulla oli... Nostin tämän lääkekehityskeskuksen esille ihan tarkoituksella, mutta suhtaudun siihen tavattoman myönteisesti ja uskallan jopa väittää, että olen sen kertaalleen pelastanut, koska Sipilän hallituksen aikana sinne annettiin rahat, jotka oli sitten yllättäen, kun tulin Krista Kiurun jälkeen 9 vuodeksi ministeriksi, huomasin, että ne rahat oli käytetty ihan muihin tarkoituksiin. Ja Annika Saarikko oli valtiovarainministeri, niin me saimme uudelleen ne rahat sinne valtiobudjettiin ja silloin se lähti pikkuhiljaa käyntiin, mutta pitkä on polku ollut. Nyt on puhuttu paljon rahasta ja sehän onkin kaiken alku ja juuri. Professori Otto Toivonen, sinä kysyt tällaisia provokatiivisia kysymyksiä. Miksi Suomen, joka on hyvin, hyvin pieni maa, pitäisi käyttää ylipäätään veroeuroja perustutkimukseen? Eli tässä tuli ilmi se, että perustutkimuksesta se kaikki ponnistaa, se mitä yliopistoissa tehdään. Miksi siihen pitäisi käyttää rahaa esimerkiksi niin kuin meidän veronmaksajien, Suomen valtiona? Kun mehän voitaisiin hyödyntää sitten niiden yhdysvaltalaisten 5 suuren kaupungin tutkijoiden tekemiä keksintöjä, niin mikä on sun ajatelma tähän? Tämä on mun mielestä perustavanlaatuisen tärkeä kysymys, varsinkin nyt kun me tiedetään, että julkinen talous on ahtaalla, mutta jopa silloin kun rahaa olisi vähän enemmän tarjolla. Minkä takia me ei hyödynnetä sitä tietoa, mikä muualla maailmassa syntyy, ja vaan ratsata sen varassa? Miksi me tarvitaan Sirpoja ja Sirpan kollegoita täällä? Ja lyhykäisyydessään vastaus on se, että ei se uuden tiedon hyödyntäminen ole ihan helppoa. Et jos Sirpa tästä nyt jakaisi viime viikon uusimmat lääketieteen tutkimukset ja sanoisi, että ottakaa tästä ja lähtekää kehittämään uusia tuotteita, niin kuinka monen käsi nousee pystyyn, että hei, tämä onkin helppoa, että tässä se mulle se uusi rahapaja ja ura. Eli uuden tiedon hyödyntäminen edellyttää sitä, että on sen tiedon päällä, pystyy arvioimaan, onko se hyvää, onko se huonoa, mitä sillä voisi tehdä, mihin suuntaan sitä voisi jatkojalostaa. Ja on oikeastaan määritelmällinen kysymys, että jotta voit arvioida muiden tutkimusta, sinun pitää tehdä itse tutkimusta. Tämä on se syy, miksi jopa Suomen kaltaisen pienen maan kannattaa satsata omia veroeuroja siihen, että meillä on niitä omia huippututkijoita täällä paikan päällä, jotta he voivat sitten meidän puolesta hyödyntää sitä tutkimusta, mitä muualla maailmassa tehdään. Aki Lindén. Kyllä tämä perustutkimus on tässä ja myös sitten soveltava eli kliininen tutkimus äärettömän tärkeä asia. Haluan mainita tähän jälleen yhden numeroesimerkin.
Helsingissä siellä Meilahden kampusalueella on 500 tieteellistä tutkimusryhmää. Ja ne tuottavat keskimäärin 10 julkaistua, siis ihan oikeaa vertaisarvioitua julkaistua tutkimusta joka päivä. Siis joka päivä. Ja ne johtavat käytännössä 70-90 lääketieteen uuteen sovellutukseen siinä kliinisessä eli potilaiden hoitotoiminnassa, eli enemmän kuin 1 viikossa. Mutta se, mistä me nyt puhumme, on miten me saadaan tämä kaikki generoitua sinne niin kuin talouden puolelle eri yrityksiksi, jotka sitten kasvavat ja menestyvät. Ja siinä on tietenkin nyt, sitä varten me tässä istumme, mutta nämä on niin kuin tausta-asioita, joita tässä olemme maininneet esimerkkeinä. No tässä nyt tuleekin sitten poliitikolle kysymys, että minkä takia Suomi ei ole tehnyt strategista panostusta semmoisen lääkekehitykseen samalla tavalla kuin on tehty vaikka puunjalostusteollisuuteen tai muualle? Muutama vuosi sitten oli suuri into, se kulki terveysteknologian nimellä se kokonaisuus, eli siinä ei ollut vain lääketiede, vaan siinä oli diagnostiikka ja laiteteollisuus ja kaikki muu mukana. Ja sanotaan, mä itse mietin sitä toki, kun tiesin tähän paneeliin tulevan ja olit lähettänyt etukäteen tämänkin kysymyksen, että jos ajatellaan meidän puunjalostusteollisuutta, niin sehän alkoi Antti Ahlströmin aikana tuolta Normarkusta ja sillä on niin kuin 200-vuotiset perinteet. Metalliteollisuus nousi sodan jälkeen sitten sotakorvausteollisuuden kautta. Nyt me olemme uudessa haastavassa tilanteessa ja nämä jättiläispanostukset, mistä tässäkin on kerrottu, mitä tarvittaisiin, jotta sitten meillä tulisi niistä startupeista todella menestyviä yrityksiä, niin kyllä ne vaativat sitä julkista panostusta ja ihan tuorein asia, johon eilen törmäsin, kun kiistellään Suomessa hieman siitä, että onko meillä nyt ollut sittenkin talouskasvua viime aikoinakin vai ei, niin keskeinen selitys sille, että on ollut, on se, että puolustusteollisuus on yksi, joka on nyt aikaansaanut talouskasvua. No mistä sen rahat tulee? Julkiselta vallalta. Ei niitä kukaan yksityinen tilaa, niitä hävittäjiä ja ohjuksia, että ne tulee valtion budjettien kautta. Eli kyllä me tarvitsemme nyt niin kuin ihan erilaisen otteen tähän lääketieteen ja laajemmin terveysteknologian kehittämiseen. Kysymys Outi Vaaralalle. Olet myös Business Finlandin hallituksessa. Mitä esimerkiksi Business Finland voisi tehdä sitten tällaisen lääkekehityksen ekosysteemin rakentamisen hyväksi? Itse asiassa Business Finland on jo tehnyt jotakin, eli Business Finlandhan on aiemmin myöntänyt tämmöisen veturirahoituksen juuri Orionille, jotta Orion toimisi tämmöisenä veturifirmana ja rakentaisi tätä lääkekehityksen ekosysteemiä Suomeen. Ja se on parhaillaan meneillään ja siinä pyritään nimenomaan löytämään Business Finlandin avustuksella ja veturiyhtiönä muita toimijoita, jotka sitten vois saada rahoitusta edelleen Business Finlandilta ja tällä tavalla rikastaa tätä meidän lääkekehityksen ekosysteemiä. Minun mielestä lisäksi on monia muita ajatuksia. Esimerkiksi se, mä puhuin jo aikaisemmin siitä raskaan liikenteen sillasta, mikä pitäisi rakentaa akateemisen maailman ja lääkekehityksen välille. Ja sen rakentaminen, siihen tarvittaisiin ideoita. Läheinen yhteistyö, oikea yhteistyö, aito yhteistyö projektipohjaisesti on semmoinen paras tapa lisätä tätä aitoa kehitystä. Ja mä näkisin esimerkiksi sellaisia tulevaisuuden visioita, että meillä olisi lääkeyrityksen sisällä hubeja, joissa voisi työskennellä akateemiset ryhmät, joilla on perustutkimusta ja näkymää jo innovaatioihin. Ja päinvastoin minun mielestä meidän lääkeyritysten pitäisi enemmän integroitua ja ehkä pystyttää sellaisia pieniä hapeja myös sinne yliopiston puolelle. Että tämmöisiä ajatuksia mulla on mielessä ja onkohan Sirpalla jotain muuta vielä? No Otto Toivasella oli ainakin tähän kommentti. Joo, mulla ei ole tuohon ideoita, mulla on niitä ikäviä kysymyksiä. Eli, se keskeinen kysymys, joka pitää aina kysyä siinä kohtaa, kun ruvetaan käyttämään veroeuroja kaupallisen toiminnan edistämiseen, on, että miksi sen ahneen kapitalistin omat eurot riitä. Ja semmoinen hyvä esimerkki, Suomi on siitä mielessä hyvä esimerkki, että jos täällä joku keksi jotain oikeasti merkittävää, niin missä ne asiakkaat on? No ne on käytännössä kaikkialla muualla paitsi Suomessa, koska meitä asuu täällä niin vähän. Ja niinpä ne hyödyt, jotka Suomelle tulee, on ne voitot, joita se firma generoi. Ja silloin pitää kysyä, että no mikä on se ylimääräinen hyöty, mitä Suomen yhteiskunta tästä saa yli ja ohi niiden voittojen.
Ja tämä on se periaate, jonka nojalla taloustieteilijä vähän naivisti toivoo, että Akin tapaiset päättäjät miettisivät sitä, että koska antaa yksityiselle yritykselle veroeuroja toiminnan kehittämiseen. Ja se ei ole, jos mä saan vähän jatkaa, se ei ole ihan helppoa, ja hyvä esimerkki tästä on nämä nimenomaan strategiset painotukset, jotka ovat erityisen vaikeita. Nyt kun me katsotaan taaksepäin, niin mä tunnen monta virkamiestä, jotka kertoo mulle, että Nokian hieno nousu oli itse asiassa julkisen vallan toimenpiteiden ansiota, mutta he unohtaa kertoa, että itse asiassa NMT, johon se pohjautui, luotiin sitä varten, että saataisiin saariston papoille ja mammoille ja Lapin tuntureille ihmisille puhelinyhteys. Ei suinkaan mietitty maailman vallottamista. Samalla tavalla nyt virkamiehet sanoivat, että no mehän keksittiin Suomen peliteollisuus, mutta kysykääpä peliteollisuuden johtajalta, kuka sen keksi, ja he on ehkä hieman erimielisiä siitä, että mikä se virkamiesten rooli tässä oli. Se ei ole ihan helppoa löytää, mitkä on ne oikeat strategiset painotukset, sen takia pitää olla pikkasen kriittinen siinä, että kun jaetaan meidän veroeuroja yritysten käyttöön. Aki Lindén, lyhyesti. Joo, lyhyesti. Minä olen sillä tavalla samaa mieltä, vaikka varmaan mulla on otsassa tämmöinen niin kuin julkisen järjestelmän puolustajan leima, niin haluan korostaa, niin kuin jo korostinkin, että julkinen valta luo edellytyksiä. Se, että syntyykö siitä jotain, niin se on dynaaminen asia, jossa jotkut voittavat, jotkut häviävät, ehkä ei synny, ehkä syntyy, mutta me ei oikeasti olla niin viisaita, että me pystyttäisiin nyt tekemään joku semmoinen poliittinen päätös, josta me varmuudella tietäisimme, että 10 vuoden päästä meillä on se 20 miljardin lääke Suomessa suomalaisella firmalla. Minusta niin kuin oleellista, että kuulostaa siltä, että oleellista olisi se, että niitä omistuksia pysyisi Suomessa. Se pysyisi, niin kuin, se virtaisi Suomeen se raha, mitä mahdollisista lääkkeistä tulisi. Niin eikö se tarkoita sitä, että tästä maasta pitäisi löytyä sellaista rahaa, että pystyttäisiin pitämään se täällä sen sijaan, että se lähtisi ulkomaille, se keksintö ja se rahavirta? Sirpa. No, meidän eläkesäästöjä, siis mitään ei oteta eläkkeistä, vaan meidän eläkejärjestöt ne investoi suurimman osan tasestaan ulkomaille, joka tarkoittaa sitä, että meidän tällä taseella tuetaan ulkomaista tuotantoa ja ulkomaisia firmoja. Että jos sitä investoitaisiin enemmän Suomeen, niin silloin sitä rahaa tulisi sitä kautta kotimaisiin investointeihin. Mutta se ongelma on siitä, että meillä ei ole semmoista oikein mekanismia täällä Suomessa. Ei ole isoja rahastoja, jotka vois ottaa tämän samanlaisen vastuun kuin ulkomaiset isot rahastot ottaa. Että sinnehän ne menee niin kuin sijoitusmielessä ne meidän rahat. Eli eläkejärjestöiltä voisi löytyä tällaista rahaa? Ne vois investoida Suomeen sen sijaan, että he investoivat ulkomaille ja tukevat ulkomaista teollisuutta. Tähän oli kommentti ainakin Outilla ja Otolla. Joo, mä haluan olla kiitollinen siitä ja tyytyväinen siitä, että meillä on tämä keskustelu nyt tässä. Että jos me ajatellaan lääkekehitystä Suomessa, se on saanut hyvin vähän huomiota. Me puhutaan jatkuvasti, aloitettiin puuteollisuudesta, se on asia, jota kaikki ymmärtää ja siihen löytyy näkyvyyttä ja sitä kautta helpommin tukea. Jos me ajatellaan Nokiaa, se on samalla tavalla ollut esillä. Lääkekehitys ei ole ollut siinä määrin esillä. Orion on kehittänyt lääkkeen eturauhassyöpään, joka tällä hetkellä myyntiarvoltaan on yli 2 miljardia euroa joka vuosi ja myynnit vaan kasvaa. Me olemme uloslisensioineet sen Bayerille ja Bayer on se firma, joka sitä myy, mutta Orion on kehittänyt sen ja me saamme siitä royalty- ja milestone-tuloja merkittävässä määrin ja ne mahdollistaa nyt tämän Orionin kasvun. Mutta nämä asiat eivät tule helposti suomalaisessa keskustelussa esille ja sen takia on hienoa, että me ollaan nyt tällä foorumilla. Että meillä on kyllä rahoitusinstrumentteja, meillä on mahdollisuutta, mutta meidän ehkä pitäisi vähän laajentaa sitä käsitystä siitä, mitä suomalainen yritysmaailma voi olla ja mitkä toimijat ja toimialat siellä itse asiassa on tärkeitä. Että fokuksen muuttamisellakin saattaisi olla merkitystä. Otto Toivonen. Joo, ihan vain lyhyt kommentti. Sä aloitit tämän kysymyssarjan sillä, että raha ratkaisee.
Mä olen tästä samaa mieltä, mutta myöskin eri mieltä. Ensin tarvitaan hyviä ihmisiä, joilla on hyviä ideoita, ja sitten pitää varmistaa, että rahaa tulee niiden luo. Jos me aloitetaan sillä rahalla, niin siellä on kyllä monta tahmakättä ottamassa niitä, mutta onko niillä hyviä ideoita ja osaamista on sitten ihan eri asia. Tämä on se oikea asioiden järjestys, sen takia pitää lähteä perusteista. Ja ihan varmasti julkisella sektorilla on roolinsa asioiden fasilitoimisessa, vaikka rahoituksen kohdentamisen helpottamisessa, mutta ei pidä mennä se väärä pää edellä puuhun. Aki Lindén. Meillähän terveysteknologian vienti, käytän toisen kerran tätä sanaa, eli näen lääkekehityksen ja lääketeollisuuden osana sitä laajempaa, niin sehän on kasvanut. Siis viimeinen luku, minkä kuulin viennin arvosta on 2,5 miljardia. Siellä on Orion tietenkin keskeinen, yli 3 miljardia, hyvä, kiitos Outi tästä tiedosta. Ja sitten Planmega esimerkiksi, joka valmistaa näitä hammaslääketieteessä käytettyjä ortopantomolaitteita, ja ne on ne niin kuin suurimmat tekijät siinä. Eli tämähän on kasvava ala, mutta nyt me olemme tietenkin, puhumme visiosta, joka oli siis 10 kertaa suurempi tässä. Se, mistä ei ole vielä keretty puhua tässä, on tämä mahdollinen uhka tieteen arvon vähenemisestä, ehkä tällainen jopa tiedevastaisuus, jota nähdään yhdysvaltalaisessa politiikassa esimerkiksi nyt. Mitä se leviää Eurooppaan? Minkälaisia näkemyksiä teillä on, arvon panelistit, tähän tieteen vastaisuuteen? Minkälainen uhka se voi olla tälle orastavalle Suomen lääkekehitystoiminnalle? Outi. Joo, mä näkisin, että se on sellainen uhka, jota me emme ehkä niin kuin ymmärrä täysin, koska se on uhka, joka kohdistuu nimenomaan tähän perustutkimukseen ja akateemiseen tutkimukseen vielä voimakkaammin kuin varsinaiseen lääkekehitykseen. Ja niin kuin mä tuossa alussa sanoin, niin lääkekehitys perustuu tieteeseen ja tutkimukseen. Ja mikäli siihen ei anneta tukea, siihen perustutkimukseen ja akateemiseen tutkimukseen, ja sinne tulee tällaisia rajoitteita, niin kuin me ollaan nähty Yhdysvalloissa tapahtuvan, niin ne seuraukset on meillä nähtävissä sitten aikaisintaan 5 vuoden kuluttua, mutta varmasti 10 vuoden kuluttua. Et nyt on aika nostaa niin kuin ääntä, profiilia ja puhua näitä ajatuksia vastaan hyvin voimakkaasti. Otto, olet Aalto-yliopiston professori, niin mikä tämmöinen sen maailman, korkeakoulumaailman näkemys? Mä näen itse asiassa niin kuin parikin uhkaa ja niiden sisällä myöskin mahdollisuuden. Eli yksi uhka, jonka nosit esille, on tämä tutkimusrahoituksen vähentäminen, joka tapahtuu tällä hetkellä Yhdysvalloissa. Mutta se toinen uhka itse asiassa, joka sisältää tätä Yhdysvaltain uhkaan, on se, että tiederahoitus politisoituu. Yhdysvalloissa se näkyy sitä kautta, että rahoitusta vähennetään ainakin tietyn tyyppiseltä tutkimukselta, mutta samanaikaisesti Kiinassa tutkimusrahoitus lisääntyy hyvin tiukasti keskusjohtoisessa järjestelmässä, jossa ne tieteen hyödyt ei välttämättä jakaudu tasaisesti, vaan hyvinkin tiukasti kansallisen näkökulman mukaan. Ja nämä molemmat voi olla suurikin uhka. Mikä se mahdollisuus sitten on? Se mahdollisuus on Euroopalla. Eurooppa on nyt se yksi iso linnake, jossa se vanha, mielestäni paljon parempi maailma, jossa tiedettä ei ohjaa poliittiset tarkoituksenmukaisuusperiaatteet, vaan se pitkän tähtäimen yleinen hyvä, niin nämä on kuitenkin paremmin voimassaan kuin kummassakaan näistä kahdesta muusta. Tämä on Euroopan mahdollisuus, mutta tämä pitää hyödyntää. Tieteen politisoituminen, poliitikko Aki Lindén. En maalaisi niin sanotusti piruja seinille, mutta on aivan totta, että tämä tendenssi on lisääntymässä Suomessa. Että en mainitse nyt mitään esimerkkejä enkä politisoi tätä keskustelua, mutta kun istun 4 päivää viikossa eduskunnan sosiaali- ja terveysvaliokunnassa ja huomaan siellä äänenpainoja, joita ei esimerkiksi edellisellä 4-vuotiskaudella ollut, ja ne liittyvät juuri tähän rokotuskriittisyys ja usko siihen, että mielipiteet ovat tärkeämpiä kuin niin sanottu tieteellinen totuus, ja että pelkästään niin kuin tieteeseen vetoaminenkin on vain joku mielipidekysymys. Että nämä on kasvussa Suomessa, ja tämä on erittäin vakava asia. Ne liittyy tietysti taustaltaan taisteluun poliittista vallasta, mitä politiikka on aina. Eli kun halutaan päästä valtaan, niin sitten on taipumusta käyttää ihmisten ennakkoluuloja siinä tämmöisenä niin kuin aseena, ja tähän tämä liittyy. Outi Vaarala. Joo, mä olen
täsmälleen samaa mieltä Aki Lindénin kanssa tästä, että tämä ei ole pelkästään Yhdysvalloissa oleva, vaan tämä on kyllä levinnyt muuallekin ja jopa meidän Suomeen. Ja mä haluan vielä sitten korostaa sitä, että vaikka istun tässä tietyllä tavalla Orionin ja lääkeyritysten edustajana, niin jos perustutkimukseen suunnattu rahoitus kärsii, että kun me ollaan paljon puhuttu tästä rahoituksesta, jota pitäisi suunnata lisääntyvässä määrin myös tämmöisiin kaupallistamiseen, tuotteen kaupallistamiseen liittyvään toimintaan, niin meidän ei saa unohtaa sitä, että se ei ole ainoa asia. Orionin toiminta perustuu ja onnistumiset, joista olen kertonut, niin perustuu siihen, että meillä on ollut vahvoja tieteellisiä osaajia ja tieteentekijöitä. Ja ne tulee perustutkimuksen kautta ja Suomessa ei voida uhrata perustutkimusta. Akateemikko Sirpa Jalkanen, InFlames-lippulaivahankkeen vaikuttamisjohtaja. Mitä näkemyksiä sinulla on? No, nämä kaikki on aivan totta, mitä edellisissä puheenvuoroissa on tullut esille, mutta Eurooppa on ottanut kyllä nyt ihan selkeän vastarintaliikkeen tälle kaikelle, koska nyt Amerikasta on tullut näitä paluumuuttajia Eurooppaan, sellaisia, jotka ovat menneet sinne ja tehneet hienon uran, ja nyt heitä mielihyvin otetaan takaisin Eurooppaan, ja siihen on tullut EU-rahoitusta, sinne on tullut Suomen Akatemian rahoitusta, ja sitten mitä Euroopassa myöskin ollaan tehty, niin tavallaan me InFlamesinäkin ollaan nyt verkotuttu samanlaisten yksiköiden kanssa Barcelonassa sekä Marseissa, jolloin meidän voima juurikin vastustaa tämmöisiä pahoja setiä ja tätejä tuolta maailmalta kasvaa, kun sitä voimaa on enemmän. Otto Toivonen, oliko vielä kommentti tähän? Haluan ehkä sukeltaa vielä vähän syvemmälle ja tuoda esiin tämän Suomi-näkökulmankin. Yksi tapa, millä tämmöinen poliittinen vaikuttaminen ui sinne tiederahoitukseen on se, että miten sitä, ei vain, että mille rahaa jaetaan, vaan myöskin, että miten rahaa jaetaan. Ja tässä ihan keskeinen jakolinja on se, että annetaanko rahaa yliopistoille niiden perustutkimukseen vai myönnetäänkö sitä kilpailun kautta tietyille projekteille. Ja tämä voi olla molemmat on tarpeellisia, mutta jo siinä vaiheessa, kun se kilpailtu rahoitus alkaa ohjautua sillä tavalla, että poliitikot päättää, mitkä on ne aiheet, joihin sitä rahoitusta saa hakea, niin sitten me ollaan kaltevalla pinnalla. Ja tätä me nähdään Suomessakin enenevässä määrin. Sellaisen teeman haluaisin nostaa tässä vielä esiin, että puhutaan rahoituksesta, puhutaan perustutkimuksen tärkeydestä, puhutaan politisoituvasta tieteestä ja niin edelleen. Mutta pitäisikö me puhua myös johtamiskulttuurista? Suomalaisesta johtamistaidosta. Kyllä kai silläkin on jotakin tekemistä sen kanssa, että nouseeko täältä yrityksiä, tehdäänkö täällä huippulääkkeitä, jotka myy maailmalla 20 miljardia vuodessa. Niin mitä suomalaisessa johtamiskulttuurissa pitäisi ehkä tapahtua vai pitäisikö tapahtua mitään? Aki Lindén. Yhdessä keskustelussa kerran nostin esille sen, että terveystaloustiede on tärkeä asia ja itsekin olen sitä ihan harrastusluontoisesti yrittänyt harrastaa ja tunnen niitä suomalaisia vanhemman polven terveystaloustieteilijöitä, mutta meillä sellainen kuin terveydenhuollon liiketaloustiede on täysin kehittymätön asia. Kerran ehdotin Aalto-yliopiston professori Teemu Malmille, joka on jonkun verran näitä asioiden parissa ollut, että kyllä siihen kannattaisi perustaa professuuri tai muutama, koska tämä on niin kuin melkoinen business tämä terveydenhuolto, siis 10% meidän BKT:stä, eli 30 miljardia pyörii tavalla tai toisella terveydenhuollossa. No se on aika paljon julkista, mutta julkinenkin noudattaa tiettyjä niin kuin mikrotalouden sääntöjä tässä, ja sitten meillä on vahva yksityissektori, että kyllä kannattaa voimakkaasti niin kuin johtamiskoulutuksen lisäämistä. Ranskassahan siellähän on tämä huippukorkeakoulujärjestelmä Grand École, niin kuin ne sanoo, niin Rennesissä siellä Bretagnen tyvessä on esimerkiksi terveydenhuollon johtamisen tämmöinen huippukorkeakoulu, joka sun täytyy käydä ennen kuin sä pääset sairaalajohtajaksi esimerkiksi. Outi Vaarala. Joo, tämä kysymys on hyvin mielenkiintoinen. Jos me ajatellaan tätä suomalaista yritysmaailmaa kokonaisuudessaan, niin kuten jo tuossa aikaisemminkin puhuttiin, niin se on perustunut paljolti puun jalostusteollisuuteen ja näin poispäin. Ja lääkekehityksessä nämä lainalaisuudet jälleen kerran on hyvin erilaisia.
Meillä ensisijaista on se onnistuminen sen lääkkeen kehittämisessä ja todennäköisyys sille, että se onnistuu, on alle 5%. Eli yli 95% projekteista, jotka me aloitetaan, epäonnistuu. Ja tästä syystä puhutaankin riskirahoituksesta. Juuri näin. Sekin Orionin toiminta on myös tietyllä tavalla tietynlaista riskinhallinnan toimintaa, ja se on kaikissa lääkeyrityksissä ihan keskeinen johtamisen prinsiippi. Ja se on hyvin erilainen kuin tämmöinen niin kuin tuotannon johtaminen. Ja sitten se prinsiippi ei samalla tavalla tietenkään, me ymmärrämme kaikki, ole tuotannon johtamisessa. Ja ehkä meillä Suomessa on korostunut sellainen yrityskulttuuri ja johtamistyyli, joka on tuotannon johtamiseen liittyvää. Ja tuotannon johtamiseen liittyvä koulutus on ollut siellä se hyvin niin kuin voimakas alue. Ja nyt olisi aika muutokselle. Ja jos me ajatellaan kansainvälisiä lääkeyrityksiä ja tällä alueella johtajia, niin hehän ovat usein hyvinkin erilaisesta taustasta. Siellä on koulutustausta, joka on substanssiosaamista ja hyvinkin erilaista substanssiosaamista. Ja meillä Suomessa on vähän luvalla sanottuna nyt kaventunut ehkä tämä johtamiskoulutus. Ja tähän mä toivoisin todellakin niin kuin muutosta. Professori Otto Toivonen. Joo, varmaan kannan osaltani vastuuta tästä johtamiskoulutuksesta. En tiedä kannanko sen kaventumisesta, mutta tässä meillä on samalla tavalla onnellinen tilanne kuin siinä aikaisemmin, kun puhuttiin perustutkimuksesta. Me ei suinkaan tarvitse tehdä kaikkia tieteellisiä löydöksiä itse, kun tuolla on toi muu maailma. Jos suomalaiset yritykset on tyytymättömiä heidän suomalaisiin johtajiinsa, niin mulle sopii ihan hyvin, että tänne tulee ranskalaisia, indonesialaisia, pakistanilaisia, you name it, johtajia. Kyllä maailmalta löytyy erilaisia näkökulmia, että ei sen tarvitse olla kotikutoista pelkästään. Sirpa Jalkanen. No mä oon vuosikaudet aina ihmetellyt sitä piirrettä, että meillä johtajat vaihtaa vain firmaa ihan toiselle alalle, että milloin ne johtaa Finnairia, milloin ne johtaa vaikka Wärtsilää, nyt milloin mitäkin, niin mä ainakin näen johtajuudessa sen, että kyllä johtajalla pitäisi olla jonkinlainen substanssiosaaminen siltä alalta, mitä se johtaa. Ja varsinkin lääketeollisuus, joka on niin erikoinen ala näiden muiden teollisuusalojen joukossa, niin nimenomaan siellä tarvitaan ihmisiä siellä johtajaportaassa, jotka ihan oikeasti tietää, mitä se on. No tähän loppuun jokaiselta lyhyt näkemys siihen, että mikä olisi se yksi ratkaisu tähän ongelmaan, tai no en tiedä onko se ongelma, vaan toive ehkä, että saataisiin Suomeenkin lääkekehitysrahoja, eli sen lääketeollisuuden menestyksen kautta. Tässä on lueteltu monia eri ongelmia, pullonkauloja ja niin edelleen. Kaikilta yksi lyhyt huomio siihen, että mikä olisi hyvä ratkaisu. Otto. Kyllä perustutkimuksesta kannattaa pitää huoli. Aki Lindén. Politiikassa usein joku yksittäinen tapahtuma voi räjäyttää tajunnan, ja meidän pitäisi nyt saada päättäjät laajasti ymmärtämään, mikä on lääketieteen merkitys. Ihan niin kuin tämä meidän otsikko sanoi, lääketiede voi olla vaurauden sampo. Sitä käsitellään hirveän paljon nykyisin vaan menona. Outi Vaarala. Onnistumiset tuo onnistumisia. Ja se, että me nyt jaettaisiin sitä tietoa, mikä esimerkiksi Orionilla on, me ollaan erittäin mielellään, halutaan jakaa sitä osaamista, sitä tietoa kaikkien toimijoiden kanssa niin, että niitä onnistumisia alkaa syntyä muuallekin lääkekehityksen suhteen. Ja se on minusta se avain. Sirpa Jalkanen. Ei enää investoida kaikkia rahoja ulkomaisiin yrityksiin, vaan jotakin jäisi meille tänne itsellekin. Kiitos kaikille panelisteille tästä hyvin kiinnostavasta keskustelusta. Ja kiitos myös paikalla olevalle yleisölle ja tietysti striimin välityksellä seuraaville. Tänään on kuultu tässä paneelissa siitä, että Suomella on mahdollisuus lyödä rahoiksi lääketieteen kentällä. Täällä on huippututkimusta ja osaamista. Ehkäpä sitä rahaa tarvittaisiin lisää ja muutamaa muuta juttua. Mutta tällainen yksi läpimurtolääke voisi tuottaa kymmeniä miljardeja euroja vuosittain. Ja ilman toimivaa systeemiä, riskirahoitusta ja siltoja perustutkimuksen ja lääkekehityksen välillä, niin nämä keksinnöt on vaarassa päätyä
tuottamaan muille ulkomaisille tahoille. Toivottavasti tämä keskustelu jatkuu täältä Suomi-areenasta sitten eteenpäin sinne, missä on tarvetta. Ja minä olen Henry Tikkanen. Mun juttuja voi kuunnella myös Tiedetrippi podcastissa Yle Areenassa. Ja hyvää Suomi-areena päivän jatkoa kaikille. Kiitos.